No niin, hei oikein paljon, tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan taas GTA V Online-videon parissa. Ja tää on siitä erikoinen video, että tähän alkuun mä haluun mainostaa yhtä juttua, ja mä aion pitää automiitin tai jonkun mopomiitin, no ehkä automiitin, jonkun JDM-automiitin olisi siisti oikeasti pitää. Ja jos haluatte osallistua tähän, mä tuun kuvaamaan sitä videon, mä en tiedä vielä sitä ajankohtaa, mutta liittykää tuohon alapuolella olevaan greviin, ja te pystytte sitten sen kautta joinaamaan samaan peliin, kun mä ilmoitan ajankohdan ja niin kun, et milloin se on. Mutta nyt tähän ihan alkuun, jos haluatte messiin, niin joinatkaa tuohon alapuolella linkistä löytyvään greviin, mikä löytyy ylimpänä, niin järjestetään jotain siistiä ja kuvataan sitten video teille. Ja näin pääsette myös videolle mukaan. Ja mun mielestä tämä on niin kun se siistein juttu tässä, että pääsette mukaan pelaamaan. Ja niin, no mä tiedän. Mutta hei, liittykää tonne, ja kaikki perseilijät ja sun muut lentää helvettiin sieltä. No niin, ei siinä loading screenissä mennytkään kuin puoli vuotta taas saakeli. Mutta perinteisesti voitaisiin käydä pyöräyttämässä kasinoviile. No niin, katsotaas kuule, mitä täältä voi tulla, vai tuleeko yhtikäs mitään kuule. Tuosta noin kuulen lähti pyöräytykseen ja sitten, no auto sieltä ei ainakaan tuu, mutta sieltä tulee massia 40 tonnia. Nice. Massenderusta 40 kiloa. Mutta jos ihan suoraan sanotaan, niin on toi kyllä ihan hirveä autokin kyllä, että ei siinä. En olisi välttämättä halunnut voittaa, koska mulla on tuo jo. Terve! Ei kai siinä se enempää, että hei hei! Voi vittu. Selvä! Se ei nyt ihan nappiin mennyt kyllä. Se ei ihan nappiin nyt mennyt toi. Haetaas nyt joku auto. Mut hei, tässä kun ajellaan tällä ihan vitun random autolla tuonne päin, niin olis kyllä oikeesti mukavaa, jos mahdollisimman moni tämän videon katsojista, jos pelaatte GTAta, ai niin, se unohtui vielä sanoa, täytyy olla PC-pelaaja, koska mä en itse pelaa pleikkarilta tai millään Xboxilta tai millään muullakaan, niin täytyy olla PC-pelaaja tosiaan, että sä voit siihen automiittiin osallistua, koska tässä ei ole crossplay-servuja, mutta kuitenkin, kaikki PC-pelaajat, olisi tosi mukava, jos oikeasti osallistutte tuohon automiittiin, tuunatte jonkun hienon auton ja tuutte näyttelemään sitä ja sun muuta. Voitais ehkä joku arvostelukin tehdä siinä niistä autoista ja mitä nyt ikinä. Mutta katsotaan mitä mukavia autoja meikäläiseltä nyt löytyy tai millä lähdetään kuule. Vähän ajelemaa. Pitäisikö ottaa Nissan Skyline? Vai otanko mä tommosen hasun hauskan pomppuauton? Ei, kyllä me otetaan hasun hauska Nissan Skyline. Jaha! Mitä sä vittua? What? Mitä vittua täällä oikein tapahtuu? Mikä helvetti siinä lensi? Otas mennä itseasiassa reissiin tässä, koska en mä nyt oikein mitään muutakaan tässä keksii. Voitais mennä kuule vähän reissiä, katsotaan mitä löytyy. Jaha, se löytyy hemmetin nopeasti. Mikä vittu tämä on? Jollain vitun moottoripyörällä, kun me käydään tätä vai? No otetaan toi bati, ehkä se on ihan jees. Ehkä se on ihan jees. Mut mikä vittu tämä on? Täh? Anteeks mitä? Mä toivon, että toi seinä lähtee tosta vittu. Täh? Mikä vittu homma tää tällänen nyt oli? What the fuck?
No ei nyt tota voi vittu mitenkään kiinni saada. Tää on ihan skämmi. Tää oli ihan vittu skämmi. Mikä vittu tää tällänen oli? No vittu, että oli paska. Mulla on heti joku vitu seinä eessä. Vittu, tää on ihan perseestä. Lähetään. Oli aika hieno parkkeeraus, ettei sanois. Eikös tää oo semmonen joku happeningin homma? Mitä pörkelettä sinä? Mitä vittua? No niin. Nyt katsotaan mitä helvettiä tästä voi saada. No niin, selviää hengissä tätä ikinä. Mä en nyt koskaan selviää hengissä tästä. Mä en edes tiedä kuin pitkään tää kestää. No mitä hajukaa tää kestää? Mene nyt sinäkin suksikkusukuuseen siitä. Missä? Ai, sattuu tollanen. Tollanen kuule sattuu, jos et tiennyt. Noniin, kuole toho ainakin. Et kuollutkaan, mitä vittua, mä ajoin sun yli, etkä sä kuollu, mitä helvettiä. Lähti, tuli pinossa, lähti pinossa, ei kun vittu miten se meni. Ei se kyllä niin mennyt. No niin, kuolen nyt, kiitos. Take out enemy. Ja nyt täältä näin vielä, onko tää nyt sitten niinku viimeinen vai? Mitä perkelettä tää karkuu jo? Joo. Gang attack passed. No niin hei, mä sain jotain. Total kill 15. Headshot 7. Point blank 1. 500 RP. No ei kyllä ihan hirveen kummis. Sainko mä tästä nyt vittu mitään muuta? Enkä mä nyt helvetti siis saanut mitään muuta tästä. No ei ollut kyllä kovin kummallinen. Hei, tossa on muuten bounty. Tällä on bounty. Vedetään rallia. Vedetään rallia sun kanssa. Vai tapetaanko? Hilla on kyllä bounty. Vittu mä oon kyllä surkea ampua, ei voi muuta sanoa. No niin! Sieltä 7 000. Ui vittu. Tapetaanko se uudestaan? Vittu lennetään sen päältä perkele. Häh! Tehdäänkö? Vittu lennetään sen päältä, jos mä ehdin. Liitiku nyt saatanan paska. No kyllä mikä mestari lentäjä vittu. No joo, ei se ihan mennyt sillä lailla, kun mä suunnittelin. No älä nyt vittu rupee heiluttelee silleen. Otas siitä niin ja... Ammutaan se alas, saatana. No niin, hei. Kato. Pam! Ja sieltä ei muuten vittu edes osunut. Mikä homma? Terve! Mitäpäs teikäläiselle kuuluu? Ei vissiin mitään. En mä tiedä mitä vittua toi oikein teki, mutta... Paska se on ainakin ajamaan, jos ei mitään muuta. Toisaalta en minäkään kyllä mikään hirveen mestarikuski on, mutta... Jos nyt vittu ton ajotaitoja katso, niin se on vielä paskempi kuin minä, saatana. Okei, mä oon hiljaa. Okei, mut hei. Tää video voisi olla tässä. Kiitos kaikki, jotka katso tänne saakka, jos jaksoitte. Ja tosiaan, olisi mukava, jos liitytte siihen kreviin, mikä tosta
ylimpänä löytyy, niin tehdään oikein kunnon automiitti. Mutta ei mitään. Tilatkaa ihmeessä kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt, ja heittäkää se kilikello sinne myös päälle. Ja ei mulla oikein mitään muuta. Nähdään seuraavassa videossa.